Museoviraston kirjasto on syntynyt jo 1800-luvun lopulla, eli autonomian ajan Suomessa. Ja kirjaston tehtävänä oli auttaa tässä muinaisjäännösten suojelutyössä ja museotyössä ja tutkimuksessa. Me puhutaan Museovirastossa kansallisomaisuudesta, koska meillähän tämä kirjastokokoelma on yksi kokoelma, mutta sitten tähän aineistoon liittyy tosiaan myös Museoviraston laajat kuvakokoelmat ja arkistoaineisto ja arkeologinen kokoelma. Nyt me ollaan yhdessä arkisto- ja tietopalveluosaston tutkijan huoneessa. Ja tänne voi tilata vanhoja kirjoja myös nähtäväksi. Eli meillä on Museoviraston kirjastossa syntynyt oma vanhojen kirjojen kokoelma, jonka nimi on Libri Rari et Kaari, joita ei lainata ulos, mutta niitä saa käyttää näissä tutkijan huoneissa. Usein asiakkaat tulee kysymään jonkun paikan tai henkilön tai esineen historiasta ja halutaan sekä kuva-aineistoa, mahdollisesti onko meillä arkistoaineistoa, jotain inventointeja tai kaivausraportteja jostain muinaisjäännöskohteista ja sitten lisäksi kirjoja siitä samasta aiheesta. Ja tämmöisiä monenlaisia tiedonlähteitä voi käyttää meidän aloilta täällä Museovirastossa. Täällä on nämä kaikkein yleisimmin käytetyt maat- ja kielialueet, pohjoismaiset sarjat ja venäläiset sarjat, Iso-Britannia, Yhdysvallat, Saksa. Nämä on täällä näissä meidän moderneissa sähköisesti siirrettävissä siirtohyllyissä. Meille tulee yli 1000 jatkuvaa julkaisua vuodessa eri puolilta maailmaa. Täällä on paljon tämmöistä yleistä tietokirjallisuutta kaikille, jotka on kiinnostuneita historiasta tai kulttuuriympäristöstä, rakennusperinteestä, sen suojelusta, korjausrakentamisesta, tämän tyyppisistä aiheista, että monenlainen asiakas löytää täältä näistä aiheista mielenkiintoisia kirjoja.